tarpeeksi lihaa. Ei koskaan kissalle turhaa vehnää tai lisättyä sokeria. Primacat. Kissan ruokinta on taitolaji. Saat alennusta tuhansista tuotteista muotin, lasten, urheilun, kauneuden ja Jes, super! Hyvin! Hienosti! Aiku taitava! Hyvä! Hieno! Jes, hyvä! Super! Hieno! Hyvä! Pakki! Jes, hyvä! Hieno! Tule! Pakki! Jes! Super! Hieno! Pakki! Jes! Super! Tule! Pakki! Hieno, vau! Hieno, miten taitava. Hyvä. Jes, super. Nyt oli hieno. Vau, vielä. Hyvä, hienosti. Hyvin kääntyy. Kääntyy. Jes, super. Hyvä. Taitava. Jes, miten hieno. Super. Hyvä. Käy. Ai niin, kun se luisi. Aika loppui. Kuka on Catherine? Kate Middleton. Aivan. Kyllä mä sen sitten muistin. Jes, hyvä. Se on myöhästynyt sanomaan. Jatketaan eteenpäin. Kategoria sun. Jes, Muistitahtia hyvä. 20. Jes. Maailman kallein mauste. Hyvä. Eero. Mikä on sahra? Seiso. Se on aivan Seiso. oikein. Mikä on sahra? Käänty. Hyvä. Hieno tyttö. Hyvä.